Ja näin saataisiin matkaan Kalle Yläsulkavaa. Sisäradalta Jarkko Kokoinen. Jarkko, polkee, polkee, polkee! Nyt tämä vielä pysyy pystyssä tämän kurvin tästä. Paine, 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 paine! Ja Jarkko Koponen tässä parissa parivoittajana on 45-5 loppujalla yläsulkaava 46-8. Tai Heikkinen viimeiselle kierrokselle lähtiessä 4.35-5 ja Koposelle 4.18-6. Topi Hirvoselle 4.29-4. Ja Kalle Yläsulkava lähdössä myös viimeiselle kierrokselle välejässä 50.2. Jarkko Koponen maalissa. Tani Heikkinen maalissa.